Pääsponsorina erä- ja kalastusalan erikoisliike Kurre. Min Kota. Se aito ja alkuperäinen. Made in USA. Humminbird. Näe enemmän ja tarkemmin. Mercury. Parasta perämoottoriosaamista. Hyvät katsojat, tervetuloa Vaasaan! Kilpailijat majoittuivat Top Campingille, aivan huippukalapaikkojen vierelle. Top Camping on loistava paikka majoittua kalareissulla, kun kaikki palvelut ovat ramppia ja kalapaikkoja myöten aivan vieressä. Eli jos omia kalastusreissuja on Vaasaan suunnitteilla, tsekkaa Top Campingin tarjonta. Edellisenä iltana campingillä rentouduttiin, syötiin ja saunottiin yhdessä, kuitenkin täysin tietämättöminä siitä, miten edellispäivän pisteet olivat jakautuneet. Eli kilpailijat jännittävät tuloksia ja pisteitä muidenkin katsojien kanssa samaan tahtiin loppukisan ajan. Kilpailun pistetilanne on viimeiseen päivään lähtiessä seuraava. Gator johtaa 10 pisteellä ja perässä 1 pisteen päässä Abu ja Daiwa. Rapala on 4. 6 pisteellä ja Shimano sekä North Silver ovat 4 pisteessä. Luvassa on äärimmäisen jännittävä loppuhuipennus kisalle, joten eiköhän potkaista Every Pike Countsin viimeinen kisapäivä käyntiin. Sää Vaasassa vaikuttaa kauniin aurinkoiselta, kun joukkueet valmistautuvat viimeiseen lähtöön. Tänään on siis määräpäivä, eli kisataan kuka saa eniten haukia. Kilpailijoille on myös aamulla paljastettu ekstrapisteen-mahdollisuus. Eli jos kappalerallin lisäksi onnistuu saamaan yli 100-senttisen hauen, on ekstrapiste joukkueelle varmistettu. Tämä lisää hieman taktista puolta kisaan, kun joukkueet joutuvat miettimään sekä isoa kalaa että määrää. Joillekin joukkueille tämä ekstrapiste voi olla pakko saada, mikäli voitosta halutaan vielä unelmoida. Ja ollaan ihan varmana ensimmäisenä matkassa. Me lähdettiin campingista ja käännyttiin 14 metrin päästä ja ollaan ensimmäisiä vesillä. Ja mä oon aivan varma, että sinne samalle alueelle kun me mennään, niin tulee todennäköisesti ainakin 4 muuta venettä, mutta ei me välttämättä niitä kalastuksissa voiteta, mutta kyllä me siellä veneilykilpailussa, se me voitetaan, se on varma. Uskaltaisitko ajaa? Ei, mä en oo hengittänyt 5 minuuttia. Aika tiukastaa kyllä kääntyy tää paketti. Imee oikein. Tervetuloa jaksoon 5. Nyt ollaan siirrytty merialueelle tuolta järviltä ja tänään on luvassa määräpäivä. Pitäisi saada kiskottua niin paljon haukia ylös kuin mahdollista. No kyllä mä luulen, että semmonen 80 pitää olla, että meinaa kärkisen ottaa ainakin vähintään. Tänään vielä mausteena sellainen, että metri tai metrin ylittävä kala, niin siitä saa 1 ekstra pisteen. Today we are gonna go for the numbers. Yes. You have been fishing here Yes. 2 weeks ago or something? Yes. You know a couple of places? We have some spots, but you never know with archipelago. If you look at the water, it's quite. The water is a little bit more clear when I was here the last time, so we don't know. The temperature is also going down because, last week in Finland was super cold. But we're gonna do our best, and hopefully we can catch some numbers today. Joo, koitetaan tänään noita swimbaittejä, jerkkejä, kovia uistimia pääasiassa. Ehkä joudutaan käyttää pieniä shadeja myös, mutta katsotaan, toivotaan, että saadaan paljon kalaa noilla meidän omilla javelin jerkeillä ja vastaavilla swimbaiteillä, mutta niillä lähdetään kokeilemaan ainakin, että miten homma toimii ja toivotaan tossa, että tulee paljon numeroita.
Siinä kyllä näyttäisi olevan Abu Garcian auto tuossa meidän edessä, niin eiköhän rampilla tavata. Suunta on ainakin sama, todennäköisesti sama ramppi. Kyllä. Moi moi. Eilen se oli hirveä kiire ohittaa meidät, mutta sinne ne jäi vaan. Tuli mieleen loppumetreille, että vittu meillä on bensa. Bensatankille. Gatorin pro-staffi-hommaa kuuluu tämmönen kuin märkä Jusu. Saunasniperi Juha Koski. Sä et muuten antanut Heinoselle niitä. En muuten antanut. No jos ne tulee tonne rampille. Meillä on Heinoselle muuten lahja tossa Jusulta takapenkin. Niin meillä on Jusuhan siis paikallinen hauekalastaja täällä. Niin mennään vähän hänen askelmerkillä, hänen plotterilla. Säästyy ehkä kone. Heinoselle lahja. Saunasniper. Oh. Niin, et kiitos vaan Juha Koski. Kyllä. Jusulle iso kiitos. Päivä 3, jakso 5. Vaasan saaristo. 2 heittoa heitetty, 2 kalaa karannut. Ollaan ihan oikealla mestalla kuitenkin selvästi, tässä on tapahtumia. Me ollaan Team Daiwa Skandinavia. Mä ajattelin tänään voittaa tää koroska. Jännä nähdä, kun tulee toiseksi. Noniin. Nyt ollaan niinku ytimessä. Nordsilver, tämmösiä merimiehiä kun ollaan Tikkasen kanssa, niin nyt ollaan päästy järveltä pois. Ja nyt tultiin kovaa ja lujaa ja kirkasta vettä ja aurinko paistaa ja tää on meidän päivä. Ihan sellainen tunne. Meillä on aika varma taktiikka tälle päivälle. Se, että kuinka paljon sitä määrää tulee, niin se on mahdoton ennakoida. Meillä tavoitteena minimissään nyt 40-50 kalaa, mutta katsoo sitä. Ja joutuu välillä koko ajan ollaan yli kattoon, koska täällä on kiviä jonkin verran, niin kuin varmaan tuutte näissä 2 jaksossa näkemään, niin olisin suuresti yllättynyt, jos ei joku joukkue ihan löytäisi kiveä, ja voidaan kyllä mekin löytää, että ei täällä, vaikka kuinka paikallinen on, niin niitä kiviä niitä on täällä jonkin verran. Mutta tultiin sen verran kovaa, että nyt pystyy jo hengittämään. Niin kapeet tuo kuvanauho vähän kertoo, niin 3 minuuttia kun vedettiin sitä ränniä, niin mä en hengittänyt yhtään, vaan puristin penkkiin ja purin hammasta, että milloin rysähtää. Mutta ei rysähtänyt, hyvin se Jani veti ja Nortti oikein imi kurveihin. joo, Tikkanen soitti heti, päästiin ensimmäiselle kalapaikalle nyt, niin tuon ajon jälkeen, niin Tikkanen soitti saman tien vakuutusyhtiöön ja kysyi minkälainen oma vastuu ja saisiko sitä vähän kattavampaa venevakuutuspakettia noin niin kuin per heti voimaa rahaa vastaan, että mä sitten tiedän. Kun on näin pientä kalaa, niin ei kannata ihan helvetin paljon vetää sivuliikettä, kun ne ei osu siihen. Okay. Vähän semmoista rauhallisempaa, ei kannata niinku nykiä, vaan rauhallisempaa, että sä tuot vaan sitä uistinta eteenpäin vähän. Noin. Ei ole nimittäin. Tää on niinku reissun eka kalo ylös. No tää hauenkalastus kiva. Tässä näkee hyvin, miten tää menee tää kartta. Ja se voi tosta vähän täsmää, mitä se heitä. Tosta tulee matalikko tuohon just sinne. Kiinni. Onko ihan metrikästä? Ei. Mullakin kävi tärppi tossa. Eikö se hauko kokonaan? Ei tää mikään metrikka. Joku 90. Liideri. Joo, mä olin ottamassa haavin. Mä katsoin, että se on lähellä metrikästä. Ei siihen ollut. Motorworld Burbot. Olikohan meillä noita lisää? Team Abu Garcia ja jakso 5 ollaan täällä Vaasassa. Vaasan kirkkaissa ja syvissä vesissä. Joo, itse asiassa tänne oli ihan mielenkiintoinen ajoreitti.
sai vähän pitää hauskaakin tuossa kruisaillessa. Siinä täytyykin vähän pakittaa, siinä tulee, no ei toi osu lähellekään. Nyt on pintakulkunen tää meidän alus. Joka oli niinku päätös nimenomaan, että tänne tullaan ja sen takia me ollaan tällä mittalaudalla matkassa. Kyllä. Ja tänään kalastetaan myös huomattavasti kevyemmillä vehkeillä. Et mulla on tässä kädessäni nyt Abu Garcia Beast-sarjan vapaa 8-jalkainen 100 grammaa saakka. Toinen mun seteistä on Abu Garcia Schwarzonker Downsizeri Real Motoloy-sarja ja siinä mulla on 5600 Schwarzonkerin suunnittelema Abu Garcia Ambassador Kela. Ja siimoina käytetään nyt tosiaan, mä käytän pikkusen ohuempia kuin normaalisti, 0,29 Sig Braidia näissä keloissa. Koska heitetään pienempää uistinta ja määrä on se, mikä ratkaisee, ei niinkään koko. Vaikka kohta metrin kalasta saa lisäpisteitä. Niin, sekään ei haittaa. Ja nyt kun näkee, että onhan täällä hienot kasvustot ja syvää vettä, niin sellainen hyvinkin saattaa täältä yllättää meidät. Ja mulla on kanssa tää Beastin samaa sarjaa oleva vapa kuin Heinosella, mutta Karoset tää UL-setti. 40-140 grammaa heitto ja painosuositus. Ja tää toimii mun jerkkikeppinä. Tää pelaa ihan hyvin tän Berkeley Chilla Gliderin kanssa. Värissä tämmönen aika magee ahven kautta vähän niinku paskasärkivariaatio. Sopii tähän veden väriin todella hyvin. Ja muitakin sopii, koska meillä on semmoinen tieto, että tällä alueella, tämä on ainoa alue täällä, missä on kiiskiä. Ja sen takia hauki napsahtaa tuolla. Joo, me voitais nyt alkaa tykittää tästä ja tänään kalastaa määrää. Ei muuta kuin antaa mennä. Kireitä. We are the first spot. It's a beautiful area. It's about 1.5 to 2 meters. We have a deeper hole here and grass beds. So we hope that the pike are here. I'm gonna start with a javelin jerk from Shimano, the new jerk bait. So let's see if the pike want to feed. We got a secret envelope that we opened before in the boat, and actually if we catch a pike over 100 centimeters, we got extra point. And what I can tell you that when I fished here before, actually a 105 come up in this area. So it's not impossible to do it. So we will try. Let's go get him, Juha. Mä aloittelen tämmöisellä Shimano Armored Joint swimbaitillä, mikä on ollut erittäin hyvä numeroiden kalastamisessa tänä keväänä. Katsotaan, jos se on sitä nytkin. Let's go! Let's get them. First cast. First cast. First cast, boom. Ei kun mulla on pohja kiinni. On valmiina leader-tatsiin. Joo. Pitääks kuin pitkälle veteen syöksyä? Joo. Pitää laittaa pidempi liideri. Kato. Nyt löytyy uistimen oikea väri. Leader tag! Ota se irti samalla. En varmaan ota. Mä en ole Haavisto Jani. Nämä on tosi isoja, kun mä luulin, että mulla on heinäkoukus, mutta se olikin ensimmäinen kisakala. Hei, meillä oli 2 kontaktia niinku. Mulla on tää toinen kalakontakti, kun se ensimmäinen oli affoni. Ja millä värillä? Tää on toiminut täällä muutenkin hyvin, että koekalastuksessakin just tällä värillä. Häntyrällä sun muilla mä sain tosi hyvin kalaa. Abu Garcia, Mac Hybrid, pienempi koko. Päivän taktiikka. Ei se voi sanoa, että heitetään tässä suhteen pienellä alueella. Ja tää on vähän semmonen alue, että jos sitä kala syö, se syö vähän kaikkialla. Ja sen takia me halutaan olla täällä yksin, koska joskus se kala sit syö tietyllä alueella ainoastaan. Mä en ainakaan itse keksinyt logiikkaa siitä, että missä se söisi. Eli jos täällä on useampi vene, niin se on vähän niin kuin arpajasta siitä, että kenelle ne osuu se syöntipiikki. Ja nyt niin kauan kun me ollaan yksin, me ollaan siinä mielessä turvassa, että täällä on muita, että me saadaan rauhassa kalastaa. Katsotaan kuinka käy. Nyt on. Vinssa. Tultiin Vaasaan, missä on paljon ahvenia, niin pitäähän sitä nyt ahventa kokeilla. Super Shadow Räppi pienemmässä koossa, 11 koossa. Tässä nasahti.
Nyt tulee Petteri Smetters. Tästä näin. No ei se nyt ihan metriä ole, mutta... Whatever. Leader touch. Hyvä se unhookas. He did unhook himself. Borre? Delievare. Vai miten ne sanoo täällä päin? Joo, eli Matias saa heittää ihan keskellekin. Joka puolella. Me ei saada tätä kaislaa mentyä pitkälle, kun siinä alkaa tuo iso kivikko. Otetaan tuosta noiden kivien välistä keskemmälle. Lähdetään kulkea tonne, eli etelään päin tosta. Heitetään suunnilleen 100-150 metriä. Sen jälkeen nostetaan keulis ylös, ajetaan superi. Siinä on meidän aamusuunnitelma. Siinä on Vaasapäivän ensimmäinen kala. Ei ole kolapilattu, mutta tänään pyydetään määrää. Näitä tarvitaan paljon lisää. Nyt ruvetaan heittelemään. Anna sulla perukkeja, kun sulla ei ole siimaa se. Leader! Tänne kun tuli treenaamaan Vaasaan, en ollut ikinä käynyt. Ja heti kun tänne tuli, niin oli oikeasti semmoinen fiilis, että olisi aika lailla niin kuin kotivesillä. Tää on aika samantyyppistä kuin tuolla etelässä. Kaikki varoittelee, että täällä on hirveästi kiviä. Onhan niitä, mutta oikeasti aivan uskomattoman hienoa kalastusta. Joka paikassa on haukea. Aivan sama mihin meet, niin tuntuu, että kalaa tulee hienosti. Pitää ottaa tuota Matiasta. Mikko liideri. Siitä ei tullut liideri. Noin. Jatketaan. Tää on näköjään aika kuuma paikka tällä hetkellä, niin tautaa niin pitkään kuin kalaa tulee. Hitsi miten siistiä. Tiedättekö, eka paikka 50 metriä autosta. Kokeillaan tosta, olisiko tässä kalapaikalla. Voisi olla. Mitä 10 minuuttia, 5-6 tapahtumaa. Muutama kala ylhäällä. Sitä on siistiä hommaa. Pari päivällä on haettu isoa kalaa. Tarpit on ollut harvassa, mutta kalat on ollut hienoja. Nyt vedetään määrää reilusti. That was okay. Did you cut it yesterday? No, but if the line had been done over There we go. This is a better one. It is? This could be a better one. Yeah. Yeah. Leader touch. Yeah. Super good. Doing that. This is not a meter fish, but it's a better one in Vaasa. Leader touch. Leader touch. Yeah. I was hoping for like a 30 centimeter pike. This is way bigger than that. Sieltä eka kala nappas tähän. Päästetään kaveri jatkaa matkaa. First fish of the day. This area has lots of weeds, so sometimes it's hard to fish with a hard bait that we want to do. So using this Titan from BKK. It's a 18-0, so it's a big offset hook with a small soft bait. So let's see if we can fish through or pound through the grass with this one. I'm using the BB rods, the new Yasei BB, like a downsized rod up to 90 grams. So it's perfect. And we only need numbers now, so fishing with big lures maybe not the best for today. Missä meidän piirit on kaikki? Hetkinen. Vaasan kirkkaat ja haukirikkaat vedet ovat todella upeat kalastukseen. Tärpin ja seurimot näkee helposti jo kaukaa. North Silver kaivaa mittalautaa esiin. Onko iso hauki haavissa? Oi vittu. Mihin päin? En minä tiedä.
Meillekin on mittalaualla jotain käyttää. Tuu Tikkanen tänne keulaan saanut perseestä kiinni se vene tai keulasta tai jostain. Mä en tiedä mistä tää on kiinni. Perseestä kiinni tai keulasta kiinni. Joukkueet ovat tavanneet päivän maltillisesti. Ekalla tunnilla ei paljoa haukia, mutta sentään kaikille jotain. Onko sulla omat? Vai haluatko täältä? No kun sä jotain puhuit pahaa niistä mun hyvistä Berkelen tihdeistä. Ne sopis tänne, ne oli sen verran pienet. Otetaan paikka. Heti vielä pyörteet pintaan. No, mennään tästä ihan kaiken rauhassa, kunnes loppuu niin kuin järkevän näköinen pohja, että siirrytään joko tonne noin. Ja sitten tosiaan, missä on kivi, kaikki toi mikä tuolla kivikkoa, niin ne on kaikki hakattavissa. Joo. Ja sitten toi toinen puolikin, mutta mä ajattelin, että mä aloitetaan tästä mihin tuuli painaa. Kyllä. Sitten kun on se läjä haukea, niin kyllä merkkaa! Siellä on hyvä. Ja se on hyvä, se on kisakala. On se jo ahven. Leader touch. 6. Ja sehän irrotti itseään. Loistavaa. Se oli optimaalinen kisakala. Kyllä mä luulen, että Haavisto tietää mestoja täältä paljon, että ne on varmaan pahat. Mutta mä luulen, että Abulla on tänään kyllä kanssa. Joo, ainakin vene näytti siltä, että nyt ollaan tosissaan lähdössä. Jos ne pääsee perille sinne, minne ne haluaa. Niin tietääkseni vähän selän ylitystä, pitkä matka ja pieni vene, niin se voi olla vähän... Voi kestää, mutta ei tarvitse päästä kuin sinne ja pois, niin sehän riittää. Sitten me luulen, että Shimano voi olla kans yllättävän kova. Se voi olla. Siellä on kuitenkin... Pelle on just ollut EFL:ssä täällä samoissa seuduissa, niin se tietää vähän tilannetta, että missä kohtaa niitä kaloja on. Sillä on niinku tuorein tieto. Nyt vaihdetaan paikkaa. Tämä oli ensimmäinen suht iso alue, mikä kalastettiin tästä. Muutama pieni kala sieltä saatiin. Pari Hyvä säkällä voisi olla 5-6 kalaa, mutta Niin, vähän huono homma, mutta nyt mennään tuohon ihan ennäs kulman taakse katsomaan mitä sieltä löytyy. Vähän lähdetään valuu sisäänpäin. Tuntuu, että noin pienet hauet tuolla ihan rantamatalassa ja tyvenessä. Ja sehän oli mikä oli siinä kärjessä, niin se oli vähän isompi kala. Niin katsotaan vaikuttaisiko tähän. Ei tää vielä mitään niinku ilottelua tää homma oo. Että It's a nice one. Oh. Yep. Yeah, it's beautiful. I will show it for 60 something on the armor joint. Nice pike from Vasa. Super fun to fish in this region of Finland. I recommend all of you to go to Vasa. Beautiful, funny fishing. Let's put it back. Pellen sanoista kannattaa ottaa koppia. Vaasan hauen kalastus on jokaisen koettava. Upeaa luontoa ja todella paljon kalaa. Ja myös siihen isoon on joka heitolla mahdollisuus. I think we should net it. It could be close to meter. Wait. It's super big, right? Yeah. I'm ready. It's super big, but it's big. Okay. Oh. Net it. That's a meter. Net it. That's a meter. That's a meter. I think it's a meter. Fuck. That could be our extra point there. The cameraman was watching the birds. Oh, it's a, that's a meter or 90 or 90. something. It's a 90 plus. That's a close call, I would say. You have it? Yes. Mr. Good. Boom, boom, boom. Yeah, it's a meter. No. It is fucking a meter! Yes! That's a comeback.
That's a comeback. Yeah. Ai että! On upeaa nähdä onnistuminen Shimanolta 2 vaikean päivän jälkeen. No niin 102 tuli tämmöisellä Shimano Arma Jointilla. 19 senttinen swimbaitti. Sisältää kaikennäköistä kivaa teknologiaa, muun muassa Flash Boost, mikä on tuolla sisällä, ja tää Arma Boost teknologia, että se uisti lentää tälleen 2 kerran, vähentää ilmanvastusta, lentää pidemmälle. Kuminen häntä täällä ja tämmöiset nerokkaat koukun pidikkeet, se ei sotkenut koukut toisiinsa lennon aikana, ne pysyy tosi nätisti paikallaan. Erittäin hyvä uistinen. Shimano ensimmäisenä joukkueen varmistaa ekstra pisteen itselleen. Ensimmäisen parin tunnin jälkeen määrissä ei vielä ole suuria eroja tiimien kesken. No, kyllä vähän parempi. Sulla ei ole sitä 2 metrin fluoroa. Ei oo. Hyvä. Jep. No, kato se on jo. Käsikypä. Mä ankkuroin. Kun monet varmaan on katsonut suomalaisia kalastusformaatteja, niin tuo mun kaima Tikkanen niin joskus kävi vähän pahoin haava käsiin ja näistä kaloista voi tulla näin kesälämpöisellä, niin kannata pelleillä. Niin Mikadolla on tämmönen kalankäsittelyhanska, mikä tulee magneetilla kiinni vaikka veneen laitaan tai laukkuun. Niin nyt ennen kuin mä otan ton kalan, niin mä vien käden tonne sisälle ja näpsäytän irti. Mulla on tonne kalankäsittelyhanska. Sitten mä pystyn ottamaan tosta kalasta. Nyt tää on tietenkin sinkkukoukulla oleva jikipää, niin ei niinkään tarvi pelätä, mutta pystyn ottaa ihan tuolta pelkäämättä kiinni ja päästämään kalan hyvävointisena takaisin. Sinne menee ja siinä vaiheessa, kun mä oon käyttänyt valmiiksi tätä hanskaa, niin mä voin vähän huljutella se tuolla puhtaaksi ja näpsäytän sen takas kiinni tohon roikkumaan. Älyttömän kätevä tuote ja tosiaan tommonen avokämmeen hanska, että helposti saa käden sisälle näin. Mennään Keuliksella ja nyt meillä on tiedossa suunnilleen 12 semmoista huippupaikkaa ja toinen on sitten niin kuin heti tää suuaukko, mä veikkaan, että Haavisto on sen heittänyt. Ja sitten toinen on tuolla semmoinen oleva saari ja saarten välinen kivikko, niin se pitäisi olla se hotspotti, niin katsotaan jos ehittäisi kiilaamaan siihen ensimmäisenä. Toki tässä niin kuin on monta muutakin linjaa, ettei yhdellä veneellä puolessa tunnissa, ne on vähän meitä ennen ollut täällä ja tutut vedet, niin ne pystyy ajaa vauhdilla, niin ei ne ehdi tuhoamaan koko paikkaa. Meillä on tässä sääntönä näiden haukien kanssa, että kun määrää pyydetään, että pitää koskea perukkeeseen ja sen jälkeen kala lasketaan saaduksi. Tässä on ollut hieman epäonnea niiden kanssa. Tuo edellinen kala, mikä mulla oli, niin pääsi irti ihan veneen vieressä ja sillä hetkellä kun se pääsi irti, niin mä pidin kiinni ehkä tästä 5 senttiä ennen peruketta. Mutta säännöt on sääntö ja sitä ei saatu ylös. Tää onneksi saatiin ja nyt me jatketaan. Täällä on tullut mun kaikki hauet tälle aamuun. 12 sentin lazy jerk värissä motor oil burbot. Eli suomalaiset tai motor oil burbotti. Tää on kova kampe. Näkyy. Tää oli meidän 6. kala. Vaasalainen Vaasalainen hieno hauke sieltä. Katso kuinka pullaa se. Ihan hyvä aloitus tähän päivään. Ei olla hukassa. Voi niinku suorittaa tolleen rennosti tällä hetkellä. Ei oo mitään hätää. Nyt tehdään semmonen, että mä siirrän Matiaksen merellä märjätyt jerkit tonne pulpetin taakse, niin ei oo koukut siellä ja polvet.
Vitsi mitä pitsin nypläämistä tää on kyllä. Ei tarvi ihan, sieltä tulee perässä. Mujusella toimii toi 12-senttinen uutuusjärkki. Nyt vähän isona, jos vaikka löysin ison kalan sitten. Tää on 15. Ja tietysti meidän lempivärissä. Ne on lempivärissä tietysti. Motorola Purpa. Toiminut tämän viikon, tai nämä 2 aikaisempaa päivää tosi hyvin. Mujusella kala täytyy ottaa liideriin. Ei oo ihan metrikäskyä. Jep. Mikä se on? 80? Usein. 80. Liidetats. Abu Garcia Tracer Jerk. No, itse kutsun tätä Kupari Made. Se on saanut nyt sellaisen lempinimen tää väri. On upea väri. Sinertävä selkä, valkoinen vatsa. Sitten on vähän tuosta kuparihilettä tuolla sisällä. Tää on läpi kuultava. Pistetään kaveri takas salakoita jahtaamaan. Lähdetään tälle linjalle. Tai mitään ruskeita. Joo, noin on niin pieniä haukia, että pienennys tuossa ja paikalla. Pesään kiinni. Valitettavasti tota väriä ei oo tässä pikku läpä, tai sitä on, mutta ei mulla oo. Joo, nyt ota kärkeäpäin, ne molemmat kalat tui sinne. Tai tee toisen niistä. Nappasen tosta. No joo. No, kyllä... Kala! Mitä mä edes kerkeä kuulla? Kala! Antti, anna minun. Pistä taloni alas. Anna minun virtsata. Mulla on sähkömosa päällä. Nosta kikkelillä tätä. Aika hyvin menee. Nyt on 10 jo. Tosi tiukkaa tahtia saatu. Parempikin tahti toki voisi olla, mutta ihan aikataulussa pysytään. Voi sanoa, että jos me näin jatketaan, niin aikataulussa pysytään. Jos meidän minimitavoite oli se 60 kalaa ja nyt meillä on se 10 kalaa, niin ihan ok. Mutta ei muuta kuin jatketaan paukuttamista ja toivottavasti löytää lisää paikkoja, missä mennään. Käydään kokeilemaan jossain vaiheessa, että me ollaan nyt tässä tuulen alapuolisessa rannassa, mutta käydään kokeilemaan myös tuota suojaista rantaa, että jos siellä olisi kalaa. Joo, nyt on itse asiassa kaikki kalat on tullut melkein, tai ei ihan kaikki kalat, mutta aika hyvin on puskenut tästä kovemmasta alokosta. No toi Lahti oli aika suojas. Se oli suojas, joo, mutta on niin kirkas vesi, niin tää on jopa paikkoja hyvä, että tää pintaa kunnon rikki. Me päästiin heittämään tuota kivikkoa, tiedätkö? Joo. Käydään se ulkopuolella. Joo, me tullaan vielä nyt. Toivottavasti. Kato, vedetään vielä kala. Hyvä. Niin aikataulut pysytään ja joo. Jos tätä tahtia kalaa tulee, niin 100 haukea on ihan mahdollinen. Se olisi jo yli tavoitteet. Päivät onko toistaiseksi iso? Tai jopa iso. Tracer, Abu Garcia Tracer Jerkki taas toimittaa. Älä hyppyytä. En hypytä. Väsytetään kuin taimenta konsana. No ei tää. Mä oon saanut, mun kaikki kalat oli isompi kuin tää, paitsi muutama. No niin. Liitetään. Ja sit sä hyppyyt. Hey, look. That was I would say it's a 40 centimeter perch. Molemmat kalastetaan täällä Arma Jointilla. Samalla uistimella Pelle kalastaa vaan haspelisetillä, missä on pikkusen erilainen välitys. Mä kalastan 200 DC Curador, missä high gear välitys, se oli 7.4. Niin kuin on nähty, niin se ei aina ole kiinni siitä, millä sitä kalastaa. Että vaikka uittonopeus on eri, niin näyttää tuovan kalaa silti. On hauskaa päiviä kalastaa tämmöiset, kun tuota kalaa täältä niin tulee. On kiva naputella kaloja. Ihan rohkeasti vaan sitä haspelilla heittää näitä uistimia. Ruotsissa on hyvin yleistä kalastaa haspelilla haukea. Suomessa se on vielä vähän eri mittakaavassa. Ja näitä pystyy heittelemään ihan hyvin haspelillakin näitä
Shimanon uistimia. Ei mitään ongelmaa. Yep. Fish number 7. Every pike counts. Every pike counts. Quick release. Kävikö heti? Kävin. Minä sanoin, hyvän näköistä. Siinä! No mitä? Mitä tapahtuu? Aapo. No niin. Leader touch. Mitä tapahtuu? Kunnon turbohauki. Jotkut hirmu hepuli. Mä luulen, että tää on päivän viehe. Okei, aloitetaanko tykittämään? No minä menen. 15 kalaa niin tällä hetkellä on tässä kädessä. Joo, ei kyllä mun mielestä tää määrä mitä nyt on tullut, niin ei riitä kyllä tänään läheskään. Että pitäis tulla tiheemmin kaloja. Joo, 5-6 kalaa tuntia vähintään pitäisi tulla ja sit muutama parempi tunti siihen. Onko kala? Onpa muuten sitten huonosti kiinni. Sinne vaan käsi. Hyvä. Thank you. Onpa vetänyt hannu. Äkkiä sisään. Hyvä, yes. Voi vittu. Nää menee ihan kasaan tälleen. Hän ei niin kuulu mennä. Sä et saa voimaa ollenkaan. Herran jumala. Mä näytän sulle tuolta hyvät piirit. Miksei mulla saisi hyviäkin? Kato, näin menee. Niin no kato, niillä on niin paljon otettu kaloja. Vittu. Sitten sä kokeilet erota tohon. Kuinka paljon siinä on niinku... No miksei mulla ole tällaisia? No kun noi on Bakerin, aidot jenkkiläiset. Mutta huomaatko kuinka paljon siellä on vastetta enemmän? Eiks toi oo? Ei. Tollanen Mikolla kala. Tää lähtee pois. Ja Mikko. Hieno kala taas. Hieno kala. Satuttiin tosiaan samaan lahukkaan ton paikallisen Haaviston Jani ja hänen jonekaveri Tikkasen Tomin kanssa, eli Team Nordsilverin kanssa. Ja, pojat vetää hyvin kalaa, mutta tää oikeastaan kilpailutilanteella meille saattaa olla jopa etu, että ne vetää, koska jos me satuttiin saamaan eilen hyvää pistepottia, ollaan oikeasti kärkikahinoissa mukana. Ja heillä on mennyt 2 päivää penkin alle tosi huonolla pisteellä ja saattaisi jopa sekoittaa meidän eduksi pakkaa, että ne vetäisi tänään todella hyvän tuloksen. Eli se, että hakataan samoja mestoja, niin se ei välttämättä ole edes täysin huono asia, jos me kumpikin vetää hyviä paikkoja, niin kuin tämä näyttää, että vedettäisiin. Mikko on tehnyt erinomaisesti tätä skouttauksen kanssa, jos ollaan paikallisten kanssa samalla vesillä. Jani on varmasti lähtenyt kiertämään paikkoja paras paikka edellä ja ekaspotille satuttiin yhtä aikaa. Niin tää on osoittaa sen, että meidän skouttaus on mennyt täysin kohilleen. Ja ihan täysin Mikon ansiosta. Meikäläinen oli ensin kertausharjoituksissa ennen tätä ja tuli suoraan sieltä paikan päälle. Mun harjoitukset oli käytännössä sunnuntaina noin 4 tuntia vesillä luotaamassa syvyyskarttoja luotaimiin. That's it. Onneksi Mikko on hoitanut homman maalin näin hienosti. Voidaan olla todella kova luotto tähän paikkaan ja koko Vaasaan. Au! Rauhoitus, no revi sit itse irti.
Oisit nyt päässyt siitä. Kai se noinkin menee. Kala 12. Tässä voisi muuten olla sitä isompaa kalaa. Tää on tämmösen hiekkadyyny joka puolella. Abu on löytänyt haukien pesän ja nostaa joka toisella heitolla haukia kyytiin. Tällaisia hotspotteja tiimien pitää löytää mahdollisimman paljon päivän aikana. Tää on kova reuna. Tässä nousee näitä check-kantti oikealle. Tätä mä meinasin. Tollasia isoja puskia. Leader. Otat sä tän saman? Otan joo. 20 meni täyteen nyt. Joo. Leader. Yep. Sorry on Leader team. touch. Leader touch. Sorry, I'm leaking. Fish number 8. Quick release. Mä vaihdoin nyt tämmöiseen pieneen Jasei Soul Swim. Myöskin swimbaitti. Pikkusen eri teknologiaa jos sisällä, josta flash boostia eli sitä peltiä, mikä tuolla välähtelee sisällä, eikä tää ei lennä myöskään kaksinkerroin. Tää on niinku perinteisempi swimbaitti. Tulee suoraan paketista varustettuna BKK-koukuilla. Tää on 160 milliä eli 16 senttiä. Jättikala. Nyt on vähän sellainen tunne, että tänään jos Apu on siellä paikassa, missä mä luulen kalastamassa sitä määrää, mitä mä luulen, että ne kalastaa, niin siellä voi olla pari kertaa jättikala ja sitten voi olla heitä nyt, se vei koko setin. Kalastetaan määräkalastusta ja ollaan sellaisessa paikassa, missä on aika paljon tällaista 4-50 senttistä kalaa, ehkä 60 senttistä, niin mulla on tommonen käytän vähän eri vieheitä tai eri kokoisia vieheitä kuin mitä ehkä normaalisti hauenkalastuksessa. Että tässä esimerkiksi on Mikadon Sicario Mikadon Sicario ehkä hauenkalastajille on tutumpi 18 senttisenä ja uutena 22 senttisenä kokona. Mutta siitä löytyy myöskin tällaisia pienempiä niin kuin 10,5 senttisiä, 8,5 senttisiä ja sitten tämmönen 14 senttinen. Nyt mulla on tää 14 senttinen versio ja tuo on aivan täydellinen tommosella yhdellä pienellä kolmihaaralla. Mä heitän avovehkeellä sitä ja tää ei paljon paina, ihan muutama 10 grammaa, niin tätä voi ihan kotisohvan juniorit ja muut kokeilla, jos ei niinkään piittaa ehkä siitä kalan koosta, mitä sieltä tulee ja muuta, vaan haluaa vaan niinku semmosen saalisvarman pelin, niin tämmösiä Mikadon Sicarion pienempiä kannattaa kokeilla. Päivä lähenee puolta väliä ja on aika kurkistaa tämänhetkinen tilanne. Abu pitää johtoasemaa muutaman kalan turvin
Mutta kukaan ei vielä hälyttävän kaukana ole. Kokonaispisteissä, jos päivä päättyisi tähän, nappaisi Abu voiton 1 pisteen turvin Daiwan ja Gatoriin. Mutta meillä on vielä ensi viikolla pitkä iltapäivä edessä, kun viimeinen jakso lyödään näytille. Kilpailun lopusta ei jännitystä ja draamaa puutu. Joten varmista tilaamalla kanava, ettet missaa sitä hetkeä, kun finaalijakso polkaistaan käyntiin. I think 102 centimeter pike. Congrats, my friend. Thank you. Now we eat some Swedish hot dogs. And then we're gonna get back for the last and final episode of Every Bike Counts Season 4. Okay, bye everybody. Bye.